Elikkä täällä ollaan Pesismatsissa ja mulla on nyt arvioitavana tämmönen Rainbown mansikkaläimä siideri. Katsotaan, varmaan yrittää hakea vähän samantyyppistä kuin toi Record Leaguein mansikkalime. Mutta maistetaan nyt, että miten tämmönen sitten maistuu. No mä sanoin, tää on niinku ihan hyvää, mut eihän tää esimerkiksi Record Leaguelle pärjää. Et kyllä tässä on selkeä semmonen esanssinen maku ja ei oo niin hyvin toi lime ei tuu esille. Et mä antaisin tälle tälleen lämpimänä niin ehkä 2/5 tähteä. Saa Friendikin maistaa. Annetaan Friendikin maistaa. Okei. Joo, elikkä sama kuin Friendille. Samat sepastukset kuin Friendille. Joo, kyllä. Sama kuin Friendille. Joo, eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos.